Kvistanin erikoistilanne. Pallo on ilmassa ja nyt pallo on maalissa. Kvista johtaa 1-0. Vangali Kojate. Kauden avausmaali. Se on liukas. Ja kyllä tämä laitetaan aika puhtaasti Deni Kaksan piikkiin. Tulee sieltä esiin. Eikä siinä juurikaan häiritsijöitä ole. Vangali Kojate pääsee iskemään. Samalla tavalla kuin HJK:lla klubinolla 4 ruutalla kyllä kakkosessa pelaa. Nyt tulee Vangali Kojate, tässä on paikka ja Kvista johtaa 1-0, 10 minuutti käynnissä. Tulettavaa Lukas Morais on rakentamassa tätä tilannetta Vangali Kojaten jatkossa. Douglas Kae on tulohdettu vapaaksi, eikä ole käynyt. Lähes 40 metrissä nostaa kohti Kojate ja Kojate jatkaa pallon Lukas Moraiselle. Morais pääsee näyttämään nopeuttaan ja 3-1. Johannes Kytilälle. Kytilä laittaa pallon keskustaan. Nyt pääsee Vangali Kojate. Risto Hommiin. Heidari. Heidari joutuu kovan prässin alle. Kojate jälleen Risto Hommiin. Että siellä Agirilla. Ja sitten pallon menetys. Kujate riistää. Et mistä niillä sauma lähtee nostamaan omaa hyökkäystään. Nopeasti kuitenkin kolsi on siinä. Tilanteessa paitsiossa, mutta ei peliin osallistu. Kojate tulee loistavasti esiin, nyt loukkaa lämpö hieman itse. Helsingissä syntyneellä suomalais-kanadalaisella keskikenttä pelurilla ikää. Jälleen kerran siinä. Tää pääsee Topi Keskinen sitten väliin. Kojate voittaa seuraavan kaksin kamppailun.
maalipotku lyhyenä. Filioon avaa sen jälkeen pitkällä. Tämä poimii helposti Bangali Kojate. Pitkää palloa 16 rajalle. Bangali Kojate poimii tämän. Tulee kovaa päivää. Nyt on sitten yksi yksi tilanne. Kujatteet on vastaana. Siinä kilaa itselle ja pääsee uudelleenkin, tulee laitaan myöten Kojate ehtii kuitenkin. Olisi mielenkiintoista, jos sais tämmöistä tilastoa niin kuin näistä pelaajien juostuista kilometreistä. Väitän, että Bangali Kojate on kyllä niin kuin sen tilaston kärkipäätä, että hänen niin kuin liikkumista joka puolella kenttää. Aina melkein missä jotain tapahtuu, niin Kojate on niin kuin lähellä. Niin on kyllä niin kuin ilo seurata. Jälleen kerran hän on siellä mukana taistelemassa joukkueelle palloa. Kyllä, rikkoo peliä keskikentän puolella siinä vaiheessa, kun pitää ottaa vastustajan hyökkäyksiä vastaan. Ja sitten kun lähdetään ylöspäin, niin on siellä aika usein myös sitä hyökkäystä päättämässä. Kyllä. Kuten sanoit, niin liikkuu kyllä lailla säteellä ympäri kenttää. Kyllä, omaan silmääni Kojate kyllä niin erittäin hieno pelaaja. Kyllä,